Niin luoks mä nuottia? Lue. No niin. Eikä nyt saa vaan ralli Joo. videolla ees. Todellakin. 15. Maksataan vasen taka. Älä. Lopussa kape. Mihin se pyörii? 201. Pikkunyppylä. Mihin se pyörii? Vähän oikea laita. 150. Jarru aja. Nyt otan oikein tiukka. 15. Kierrä. Oikein hidas. 100 vasenlaita ylös soralle. Puolipitkä oikein täys 6. Älä, lyhyt oikein M. 41. Aja. Lyhyt vasen oikein plus. Aukee. Älä. 2. Nyppypateneri alas. Lopussa sisästä portti. 200. Stop vasenlaita päissä oikein nopeen. Ja väistä tässä. 52. Vasen miinus. Älä. 10. Kierrä. Kapee oikein nopeeta vaas. 81. Älä. Hae vasen hidas. Suppuun. Pitkä oikein miinus. 10. Lyhyt vasen K. Pidä. 100. Hae vasen taka. Että pääsee kantti yli jos haluut. Yhdeksän. Oikein tiukka. Älä. Jatkaa. Soralle kierrä. Ahtoisen tiukka yli. 3. Assulle. Lyhyt vasen oikein M. Kirraa 15. Sikaani. Lyhyt oikein nopeen. Suppuun. Se on sumppu. 200 vasen laita. Sikaani. Lyhyt oikein vasen oikein nopea. Huomio 500 vittumainen. Stop oikein eri yli. Kirraa rapid. Lyhyt vasen oikein KH. Taulu. Soralle. 200. Stop, ajatyppy vasen laita ja lyhyt oikein tiukka. Lopussa kanttarille. 4 oikea laita. Aaras vasen K suppuun. Heti snadik vasen oikein loiva. Mepulalle 200 yli vasen laita. Ja rupiilosta kapee oikein nopea yli. Maali. Se oli Tää meni hyvin! Ja se meni! Ihan hullu hyvin ajoin! Vitsi oli siisti! Hyvin meni liippiä, kaikki ihan vitun nätin! Niin meni ihan vitun hyvin! Vittu meni paljon paremmin mitä mä oletin! Oi jumakauta! Ihan hullu hauska! It was more fun than I thought. Even not driving the car at all, it works really well. Jonne and the team has built an amazing car, so it was really nice. We did some good slides, good donuts for the fans, and yeah, I tried to be pushing, so tomorrow is Jonne's time to push. How confident are you of being quicker than Yoni? Quite confident. And the donuts, you had the handbrake or not? It was working, not perfect, but quite okay. I could do some tricks, so it was good slides. I have to do everything what I have to beat him, because to be honest, even though he made 2 donuts, but bloody hell, he was pushing. And also for me, it was so nice, like just smiling all the time. We should be driving the cars like this nowadays. Yeah, and nice to be back on RU 12 months on. Yeah, well, to be honest, it feels like you're going like normal Harju stage. I was actually surprised you have the same mode and everything is nice. Back in the office. Did you read notes? Yes, but funniest thing is that he didn't even come to recce. So I did the recce myself, and I just showed him the video and these are my base notes, so. But I've learned them from him, so. Amazing, amazing. What a great story. How fabulous to have these boys back 12 months on from that historic win at Rally Finland. It's fantastic.